Me saatiin tämmöinen kysymys kun, millaisena sä näet ostetun median roolin sisältömarkkinoista? Kysyjänä Olli, ja tässä on sulle vastaus. Millaisena me nähdään ostettu media? Ostettuna mediana me tarkoitetaan siis mainontaa, voi olla televisio, voi olla radio, nämä niitä perinteisiä juttuja. Sanomalehteen we don't believe that. Se on vaan se, että se printtimedia ei enää kanna samalla tavalla kuin se kantoi ennen. Telkkari joo, tämmöiset massamediat, mutta se ei ole ehkä oleellista. Voidaan ottaa oleelliseksi myös niin kuin pay-per-klikki, eli bannerimainonta. Siinä pidetään tosi tärkeänä, mutta kohdentaminen. Aina pitäisi olla se, että missä se kohderyhmä on ja se viesti oikealle ihmiselle oikeaan paikkaan oikealla tavalla. Mainonta on loistava juttu laajentaa sitä sun kohderyhmää, laajentaa sitä sun peittoa sille sun viestille. Se on niin kuin erittäin hyvä. Facebook erittäin tavoittava. Nyt jos sä mietit, että sopiiko Facebook sulle vai eikö se sovi, niin ennen vanhaan oli tämmöinen käsitys, että media is the message. 80-90-luvulla, kun mäkin alalle tulin, niin silloin puhuttiin paljon 90-luvulla varsinkin, että media is the message ja näin päin pois. Niin kyllä mä oon nyt oikeastaan henkilökohtaisesti 2017 sitä mieltä, että message is the message. Ja ei se media sitä niin kuin nosta tai paranna. Sä voit itse vaan se sun viesti sössiä sillä tavalla, että sä tarjoat sen jossakin semmoisessa paikassa, millä ei ole kellekään mitään merkitystä. Eli maksettu mainonta tosi hyvä, kun se tavoittaa sun kohderyhmän. Hukkakontakteista ei kannata maksaa, eli ei kannata mennä tuonne torille huutaa, että mä oon hirveän hyvä, koska siellä X% on potentiaalisia ja 99,9% kävelee ohi ja katsoo, että jätkä huutaa tuolla torilla tyhmänä. Et sitä ei kannata niin kuin tehdä. Onneksi meidän nykyiset mainosvälineet, Facebook, Twitter, LinkedIn, muun muassa tarjoaa loistavat mahdollisuudet niin kuin Uber-kohdentamiseen. Olen mieluummin kiinnostunut siitä, että sä tavoitat 20 ihmistä todella hyvin, kun että sä tavoitat 200, josta ehkä joku saattaa olla kiinnostunut. Se on ehkä semmoinen tärkeä. Retargeting toimii erittäin hyvin, kun se on kohdennettua. Kaikki oikeastaan, että jos sulla on joku opas tai joku ladattava materiaali tai joku ihan mikä tahansa sulla onkaan, niin ensimmäisessä aloitat siitä sun kohderyhmän määrittelystä ja mietit sitten, että mihin kohtaan ostoprosessiin tämä juttu menee. Me liian usein ollaan siinä tilanteessa, että me myydään meitä itseemme ihmisille, jotka ei ole valmis ostamaan. Nyt esimerkiksi retargeting toimii silleen hyvin, että ne ihmiset, jotka on käynyt katsoa sun tuotesivua ja sun hinnoittelusivua ja sun yhteystietosivua, saattaisi olla kiinnostuneita näkemään sun referenssejä. Ja sellaiset ihmiset, jotka ei koskaan ole käynyt sun sivulla, niin sun kannattaisi ehkä tuoda ne sun sivulle jollain mielenkiintoisella sisällöllä ja ostaa siihen sit sisältöä. Et sulla on niin kuin top of funnel contentti, eli sisältö, jonka tehtävä on tuoda porukkaa sinne sun sivustolle, osta siihen mainontaa, siihen voidaan ostaa vähän laajemmalla mittakaavalla, eikö näin, mutta sitten sulla on semmoisia ihmisiä, joilla sulla saattaa olla esimerkiksi myynnillä tarjous sisällä tällä hetkellä, niin sä haluat ehkä kohdentaa niihin mainontaa. Sä haluat ehkä kohdentaa, jos sä tiedät, että sun päätöksentekoprosessiin kuuluu useita ihmisiä, kun sun asiakas on ostamassa sun palveluita ja tuotetta, niin sen sijaan, että sä saat sieltä sen yhden ihmisen kiinni, sä aloitat sen kanssa dialogin, niin mitä jos sä ostasitkin vaikka maksettua mainontaa sillä tavalla, että sä tavoitat ne kaikki keskeiset päättäjät LinkedIn, Facebook, Twitter-osastolla esimerkiksi, koska sillä peitolla saadaan tosi paljon hyvää aikaiseksi. Eli me uskotaan maksettuun mediaan todella paljon, mutta se mihin me ei uskota, niin me ei uskota räiskintään, häirintään ja ihmisten kiusaamiseen, niin kuin se ei niin kuin vaan toimi. Eli hyvä sisältö oikeassa paikassa oikeaan aikaan, oikealla tavalla jaettuna oikealle henkilölle, niin siitäpä se homma lähtee. Käytä tosiaan noita analytiikkatyökaluja. Vähän nörtti, tai oikeastaan aika paljonkin nörtti, koska ne numerot kertoo, miten sulla oikeasti menee. Ja ota siitä opiksi ja paranna sitä sun mainontaa. Yksi semmoinen juttu vielä on se, että jos aikaisemmin teit yhden bannerin viikoksi tai 2 banneria viikoksi, niin nyt se joudut tekemään useita erilaisia bannereita, erilaisia mainoskokoja, erilaisia viestejä moneen eri kanavaan ja hallinnoimaan niitä sitten niin kuin tehokkaasti, niin osta myös softaa sen median hallinnointiin. Mä en ole kauhean fani näiden mediatoimistojen ja tämän tyyppisten kanssa, koska mä en oikein usko niihin, vaan mä uskon niihin, että sä itse tiedät, että sulla on itsellä se oma osaaminen, jota kautta sä pystyt hallinnoimaan, koska sun pitää pystyä vaihtamaan niitä medioita ja sun pitää pystyä vaihtamaan niitä kampanjoita reaaliaikaisesti ja nopeasti. Eli tämmöisiä vinkkejä meillä on maksetusta mainonnasta ja sisältömarkkinoista, eli kohdenna tosi tarkkaa se sun viesti oikealle ihmiselle oikealla tavalla.